Mä olen viestinnän ja tapahtumien ammattilainen. Olen toiminut tapahtuma-alalla jo yli 15 vuotta ja nimenomaan myös ollut mukana suunnittelemassa, mutta näkemässä niitä erilaisia toteutuksia. Ja kaikessa tässä asenne ratkaisee. Se, miten hyvin suhtaudut siihen omaan työhösi, se näkyy myös ulospäin. Ja tätä viestiä haluan myös tuoda myöskin niin työssäni juontajana, tapahtumissa, koulutuksissa, mutta myöskin puhujana esille.